sitten mennään esityslistan asioihin, eli pykälään 1 ja taloustiedon anto, ja sen esittelee meille talouspäällikkö Armi Taurian. Olkaa hyvä. Valmistautua. Oikeastaan noista talouden näkymistä sen verran niin, että nyt mittareiden valossa näyttää siltä, että tuo kansainvälinen taloustilanne heikkeneminen olisi niin kuin pysähtynyt ja loppuvuoden aikana tuo talous kasvaisi. Joskin hyvin sitten niin maltillisesti tuo kasvu on. No, euroalue on punnertamassa ulos tuosta taantumasta ja tuo korkea työttömyys ja tuo velkataakka kyllä tässä niin kuin painaa ja heikentää kasvupotentiaalia pitkäänkin. No sitten niin kuin Suomen osalta tietenkin on, että miten tuo ulkomaan kauppa piristyy ja miten niin kuin Suomen talous tai tuo työllisyystilanne muuttuu, niin se tietenkin vaikuttaa siihen, että miten tämä niin kuin Suomen kasvu alkaa tästä nousta. Mutta se, että niinku, nämä, miten nyt näissä nyt nämä indikaattorit on, niin kyllä se aika lailla sillä lailla on kuitenkin sitten, että niin semmoista heikkoa signaalia siinä nyt on näkyvissä. No, se, miten maailmantaloutta monesti sitten tässä niinku seurataan sitä kehitystä, niin on tämä teollisuuden ostopäällikköindeksi. Tuossa on vihreällä on tuo euroalue ja punaisella on tuo Kiina ja sitten sinisellä on USA ja tässä nyt on sitten tuo yli 50 lukeman merkitsevät tuota kasvua. Mutta kuitenkin täällä on tämmöistä heikkoa kasvua on näkyvissä tämänkin mukaan. No sitten miten tuota kuluttajien luottamus on, että USA:ssa kuluttajat ovat yhä luottavaisempia tähän omaan talouteen, mutta sitten kuitenkin täällä niin kuin Euroopan puolella ei ole semmoista näkyvissä vielä semmoista niin kuin isoa kulutuskysynnän kasvua. No, sitten mennään tähän Oulun kaupungin tilanteeseen. Tässä on tämä peruskuntayhteisö ja tilanne tuossa elokuun lopussa, niin täällä on kumulatiivinen, jos tätä katsotaan nyt sitten tässä niin kuin ihan vuosikattin kehityksessä, niin täällä on 5,7 miljoonaa plussana, mutta sitten täällä on kuitenkin ennusteessa tämä 48 miljoonaa miinusta. Ja tämä johtuu nyt sitten, niin kuin aikaisempana on talousinfossa ollut, niin on tämä hyvinvoinnin tilanne ja hyvinvoinnin ylitykset. Siitä vielä tarkemmin kerron tuossa myöhemmin. No, täällä on oikeastaan alitusennuste tuotoissa on tuo 1,6 miljoonaa euroa ja sitten on täällä tämä ylitys 30 miljoonaa näissä menoissa. Suurimpana siellä on tämä hyvinvointilautakunta 21,8 miljoonaa ja se tuossa on eriteltynä tarkemmin. En käy niitä yksityiskohtaisesti läpi, mutta siellä on tämä ilman erikoissairaanhoitoa tuo oma toiminta. Ylitysennuste on 13,8 miljoonaa euroa ja sitten erikoissairaanhoito on tuo 8 miljoonaa euroa. Ja palvelujohtokunnalla on niin kuin se on aikaisemmissakin täällä ollut tuo 4,8 miljoonan niin ennuste. Ja sikulautakunnalla tuo 2,4 miljoonaa euroa. Eli oikeastaan aikaisempia, mitä tässä nyt on kerrottu tässä talousinfoissa, niin tässä ei ole mitään sellaista niin kuin radikaalia muutosta tässä tilanteessa. No, Oulun kaupungin osalta täällä on vuosikate nyt tässä elokuun seurannassa tämä kumulatiivinen. Tammikuusta elokuun loppu on tuo 62 miljoonaa euroa on plussalla vielä, mutta sitten täällä ennuste on, että se tipahtaa tuohon 30,7 miljoonaa, että siinä on sitten alitusta tuohon budjettiin tuo 34 miljoonaa. No, se tulee tietenkin, se tulee tuolta niin kuin peruskunnan puolelta, tulee sieltä hyvinvoinnista. Ja sitten tässä on tietenkin Oulun energian osalta, niin siellä on tulot on niin kuin laskenut tässä ennusteessa ja sitten menot, mutta se netto on tuo vaikutus tuo 2,8 miljoonaa euroa.
No sitten tässä tietenkin on sitten tässä verotulojen osalta on tuota, sisällä, täällä on jako-osuuksia tarkistettu ja sinnehän tuli tänne kuntapuolelle semmoinen 223 miljoonaa euroa ja Oulun osuus oli 7,7 miljoonaa. Eli se on tässä tilityksissä saatu, mutta se vastaavasti sitten vähentää tuossa sitä marraskuun maksunpanotilitystä. Mutta tuossa se on nyt sisällä. Mutta kaiken kaikkiaan, niin kun katsotaan tuota verotuloja, niin siinä nyt tässä vielä on tämä alitusennuste tuo 2,3 miljoonaa, mutta hyvin lähellä sitten ollaan jo tuossa niin kuin talousarviossa ja ennusteen kohdalla. Valtio-osuudet siinä vielä, tai siinä ennustetaan, että päästään tuohon 1,4 miljoonan ylitykseen. Ja sitten näitä rahoitustuottoja ennustetaan, että saamme vähemmin kuin mitä tuossa talousarviossa on arvioitu, tuommoinen 1,6 miljoonaa. Eikä siitä se tämä niin kuin kokonaistilanne muodostuu. No tässä vastaava asia on tuota vielä tarkemmin eritelty. Tässähän niin kuin elokuun tilityksessä niin nämä ansio- ja pääomatulot, niin ne on tuota ylitty 5 miljoonalla ja sitten samaten yhteisövero ja kiinteistöverossa ei mitään oleellista. Mutta kokonaisuudessaan sitten, kun on nämä verotut valtio-osuudet, niin siinä on semmoinen miljoonan luokan niin tuota, jääminen tuosta vuosibudjetista. Mutta lähellä ollaan. No sitten kassavaroista sen verran, että elokuun lopun kassavarat ovat tuo lähemmäs 75 miljoonaa. Ja siinä on eriteltynä täällä sitten osuudet peruskunta, kehittämisrahasto ja sitten tässä on yhteisö. No mikä on sitten tämä lainatilanne? Tässä on lainat per asukas, niin ne, täällä elokuun lopulla ne on tämmöinen 2,7 tuhatta, eli 2669 euroa per asukas. Ja talousarviossa se arvioitiin, että se on tuo 2886. Ja tämän viimeisimmän ennusteen mukaan nyt sitten on, että tämä meidän lainapotti, eli lainasalto vuoden lopussa, tulisi olemaan tuo talousarviossa olevaa 556,4 miljoonaa euroa. Tuossa rinnalla on sitten se elokuun lainasaltotilanne. Tässä ihan lyhyesti oli sitten tämä elokuun lopun tilanne ja niin kuin sanottu, niin tähän aikaisempiin mitä on, niin tässä ei mitään semmoista isoja muutoksia ole tullut. Kiitos. Kiitoksia Armi Tauriaiselle ja nyt avataan keskusteluja. Kuten kuultiin, niin tilanne oli sen elokuun lopun tilanne ja puheenvuoro on pyytänyt valtuutettu Simula. Olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Taloustilanteesta johtuen on alettu tehdä tarvittavia säästötoimenpiteitä. Tähän liittyen haluaisinkin kysyä, miksi Pateniemen suuralueen asukkaille tärkeän Honkapirtin vuokrasopimus päättyi joulukuussa, vaikkei talossa järjestettävälle toiminnalle ole löydetty uusia tiloja. Honkapirtin toiminta on monipuolista. Vuosittain käyttäjiä on noin 30 000 ja toimintaa järjestetään kaikille ikäluokille. Tyypillisiä toimintamuotoja ovat esimerkiksi liikuntakerhot, eläkeläisten tapaamiset ja nuorisotoiminta. On sanomattakin selvää, että tällainen toiminta tukee sekä yhteisöllisyyttä alueella että asukkaiden hyvinvointia. Oikeastaan, kun ei muita puheenvuoroja tältä osin tule, niin päätän keskustelun ja totean, että tähän asiaan palataan varmaan kaupunginhallituksessa tulevien viikkojen ajalta, mutta en oleta, että Armi Tauriainen pystyy siltä osin tähän vastaamaan. Kiitoksia infosta ja pykälä 1 on päätetty.